Ymmärrätkö tämän tarinan? Pysy loppuun asti testataksesi itseäsi. Lisa katsoo puhelintaan. Hän näkee viestin. Saldosi on alhainen, siinä lukee. Lisan täytyy lisätä saldoa puhelimeensa. Hän menee pieneen kauppaan. Kauppa on lähellä hänen taloaan. Hei, hän sanoo miehelle. Minun täytyy lisätä saldoa. Kuinka paljon haluat, kysyy mies. 10 euroa, kiitos, sanoo Lisa. Mies näppäilee tietokoneellaan. Mikä on puhelinnumerosi, hän kysyy. Lisa kertoo hänelle numeronsa. Hän maksaa setelillä. Mies antaa hänelle kuitin. Saldo on nyt puhelimessasi, hän sanoo. Kiitos, sanoo Lisa. Hän lähtee kaupasta. Lisa tarkistaa puhelimensa. Hänellä on nyt 10 euroa saldoa. Hän on iloinen. Nyt hän voi soittaa äidilleen. Lisa soittaa äidilleen. Hei äiti, hän sanoo. He puhuvat pitkään. Opi lingostories.applla.